Moikka! Tää on nyt 3. kerta, kun mä yritän kuvata tätä videota ja mä alan olla kohtalaisen raivoissani, koska ekalla kerralla oli vielä valoa ja nyt mä joudun 15 hehkulampun voimin yrittää väkisin kuvata tätä, koska on tärkeää, että mä saan sen kuvattua nyt, kun mä oon laittanut siihen näin paljon aikaa. Ja tänään me keskustellaan asioista, joista mä tällä hetkellä pidän. Asiat as in materiaali. Aloitamme vaatteista. Mä oon ihminen, jolla ei ole 10 vuoteen ollut terkkareita, eikä kollareita, eikä mitään muitakaan tämmöisiä löysiä, venyviä housuja. Venyvät ja lepattavat kankaat on mulle toisin sanoen melko vieras ilmiö. Kuitenkin jossain hetkittäisessä mielenhäiriössä mä ostin pari viikkoa sitten Adidaksen verkkarit. Ja vaikka mä en haluaisi sanoa tätä, niin nämä ilmeisesti on mun uusi lemppari, koska tän 10 päivän omistajuuden aikana mulla on ollut nämä 5 kertaa päällä. Että juu. Kai tää voi luokitella joksikin antropologiseksi tutkimukseksi sen kansanosan keskuudessa, jonka mielestä verkkarit on mukavat. Seuraava vaate on enemmän sitten tätä mun mukavuusaluetta. Eli punainen kotilomikko. Jee! Se on tässä. Mä astin sen Mangosta. Ja itse asiassa tää oli jopa harkittu ostos, koska mä tein jotain erittäin epätyypillistä ja jätin sen varaukseen. Okei, varauksen ja ostotapahtuman välillä oli ehkä jotain 10 tuntia, mutta anyway, harkinta. Ja mulla oli tää rapujuhlissa päällä perjantaina ja se on hyväksi havaittu nyt. Se oli se. 3. vaate, jonka mä haluaisin esitellä, ei ole ihan uusi, mutta mä oon tästä vieläkin niin innoissani, että mä tiedän, että se ansaitsee ruutuaikaa. Eli mä ostin Islannista sen Warehousein kukkahaalarin. Ja siinä on tämmöiset pienet shoulder paddit ja vyötäröllä rypytykset. Joten vaikka tässä on erittäin lyhyet lahkeet, niin tää on jotenkin puettu. Tää Warehouse on mulle ihan tuntematon merkki ennen tätä ostosta, vaikka mä sitten myöhemmin huomasin, että mulla on yksi Warehousein mekko. Mutta mä luulen, että vaikka mä löysin sieltä kaikkea ihanaa ja mä ostin tän lisäksi yhden silkkitopin, niin meidän rakkaus saattaa jäädä aika lyhyeksi, koska nämä on nyt osoittautunut aika huonolaatuisiksi. Tässä on niinku reikä tässä haalarissa jo, tai siis yksi sauma on jotenkin niinku rikki. Mä en tiedä, onko tää ollut tässä valmiiksi vai onko mä itse aiheuttanut sen, mutta toi vetskari niinku irvistää tuolta. En tiedä, tää on ollut mulle ehkä 4 kertaa päällä. Mutta aion nauttia siitä niin kauan kun sitä kestää ja pukea sen monta kertaa ballerineen kanssa kesällä. Sitten, koska mä oon katsonut paljon YouTube-videoita, niin mä tiedän, että tämmöisissä lempparivideoissa kuuluu aina olla kosmetiikkatuotteita. Siispä mun muutaman viimeaikainen kosmetiikkalemppari. Wow! Paul Mitchellin Instant Moisture Daily Treatment. Tämä on hoitoaine, jonka Campin Harlequinin myyjättär tökkäsi mulle käteen, kun mä halusin jotain, mikä herättäisi eloon mun superkuivat latvat. Mulla on siis erittäin pitkä, erittäin paksu ja tosi kuiva tukka. Kun tää on 3 minuuttia mulla päässä, niin sit mä taas uskallan mennä avotulen lähelle. Sitten toinen lemppari on, mä sain tän itse asiassa Emilia tuliaiseksi Saksasta. Tää on Other Storiesin tämmönen käsivoide. Ja koko talven, aina kun mä oon ottanut jotain laukusta, tai avannut oven, tai avannut kirjan, tai syönyt, niin on ollut niinku todellinen vaara olemassa, että mulla aukeaa rystyset, koska mun kädet on ollut niin kuivat. Miksi musta tuntuu, että mä jotenkin kosteutan itseäni tämän videon perusteella? Kosteutan oikeesti. Mutta tää käsivoide on ratkaissut sen ongelman. Lisäksi tässä on ihan mieletön tuoksu. Sen nimi on Secret Haven. Ja mä en oo asiantuntija näissä asioissa, joten mä en uskalla sanoa yhtään mitä tää sisältää, mutta mielikuva on miellyttävä. Ehkä jotain, mä luulen, että tässä on ehkä jotain mantelia. Ja jotain kukkaa. Mutta joo, jos saatte käsiin, niin hankkikaa ja jos törmäätte Emiliaan, niin tutustukaa. Molemmat ovat ihania. Seuraava juttu. Mä oon ihan uuna kaikkien meikkien kanssa. Esimerkiksi nyt mä oon ostanut elämäni ekan aurinkopuuterin. Se on tämä Bobbi Brownin tällainen musta kiekko.
jonka ostin puhtaasti ulkonäöllisistä ja brändillisistä syistä. Sisältää niinku 0 glitterhippusta, mikä on aina positiivista. Lisäksi tää on levitty oikein mukavasti, vaikka tekniikka olisikin vähän kateissa. Ja joo, se saa näyttää elävältä. 10 pistettä. Toinen kosmetiikkalöytö oli tällainen Maybelline Master Precision eyeliner-tussisysteemi, jolla jopa minä saan suorat rajaukset. Eli tää maksaa tyyliin femman. Sitten pois kauneusalueelta. Mulla on pari ihan tämmöistä random juttua. Näitä myydään Punnitse ja Säästössä, ja koska mä uskon mainoksiin, enkä yleensä vaivaudu ottamaan mistään itse selvää, niin mä ajattelin, että nämä on terveellisiä. Ja sit mä luin internetistä, että ne ei oo oikeastaan, vaan yhdessä tommosessa on about 2 Marsin kalorit. Mut addiktio on jo syntynyt. Joten mä en oikein tiedä, mitä mä voin enää tehdä. Ja tänäänkin söin tällaisen päivälliseksi. Mun lemppari on ehkä se banaani rusina flapjack. Eli jos joskus tarvitsette nopeaa ravitsemusta, niin suosittelen näitä. Viimeinen asia on itse asiassa kirja, jonka mä lainasin mun pikkuveljeltä. Tähdennän nyt, että mä en oo futisfani enkä lue hirveän paljon elämäkertoja, mut tää oli törkeän hyvä. Tässä on ehkä keskimääräistä kirjaa enemmän turhaa jadaa, mutta samalla tässä on sanottu keskivertokirjaa enemmän tärkeitä asioita. Kyseessähän on siis minä, Zlatan Ibrahimovic, ja olen erittäin vaikuttunut, joten lukekaa, jos yhtään kiinnostaa, ja oikeastaan vaikka ei kiinnostaisikaan. Mä haluan, että te luette tän.